No niin, anna mennä, Frank. No ei, tai ei aloita. Jääbok, katsot sinne noin no, zoomit. Tarkennukset. Hyvä. No niin, aloitetaan. Tervetuloa viikkoon taas vierähtänyt Jääboksin jakso numero 22. Tammikuusta, kun aloitettiin, niin pitkä matka tultu kohti kesää. Tällä kertaa tämän viikon vieraana on kolmiloikan Suomen ennätysmies, kolmiloikka ja Simo Lipsanen. Tervetuloa Jääboksin vieraksi. Kiitos ja kiitoksia kutsusta. Tänään puhutaan siis yleisurheilusta, mitä kolmiloikan ja yleisurheilun maailma pitää sisällään, minkälainen on Simo Lipsasen normaali työpäivä, niin sanotusti toimistolla. Se vähän eroaa varmasti normaali työpäivästä. Puhutaan kaikesta sen ympärillä. Sitten tietysti isoin tähtäin on tällä viikolla, tai siis tänä kesänä pidettävät Tokion olympialaiset, mikä on Simon tilanne niiden suhteen. Katsotaan, riittääkö niin sanotusti ränkkinpisteet vai mennäänkö suoraan tulosten valossa sinne. Sitä kaikkea tänään luvassa, mutta ennen kuin Simon kanssa päässään näihin tuoreisiin aiheisiin, niin tietysti palataan siihen alkuaikoihin niin sanotusti, miten päädyit yleisurheilu ja kolmiloikan maailmaan. Sanoit tuossa, kun lämpättiin, että tie käytännössä tämän lajin pariin meni, voisiko ne olla lehti-ilmoituksella vai miten se meni? Kyllä se näin oli, että vanhemmat bongas, tai alun perin varmaan huomasi, että itse niin kuin, ja just kaksosisko Saarani, että tykätään hirveästi liikkua ja urheilusta muutenkin, kun touhuttiin vaikka mitä tuolla maalla, kun asutaan, niin sitten vanhemmat huomasi lehti-ilmoitukseen, että Lummissa olisi joku yleisurheilukoulu alkamassa ja kysyi, että olisiko innostusta, niin kyllä me oltiin heti sitten valmiin lähteä kokeilemaan, mikä tämä tämmöinen homma on, ja sitten niin sen parissa ollaan edelleen. Menittekö te molemmat samaan aikaan samaan yleisurheilukouluun? Mentiin jo, että se oli silloin mitä 12-13-vuotiaana lähdettiin kokeilemaan yleisurheilua. Se varmaan, tietysti yleisurheilukoulussa varmaan sen ikäisenä testataan vähän niin kuin kaikkia lajeja. Mitä kaikkia lajeja sinä testasit sieltä? Kyllä siinä oli vaikka tuota mitä, että tietysti juoksut ja sitten hyppylajit ja keihästä tuli heitetty aika paljon ja joskus seivästäkin taisi tulla kokeiltua, että kyllä aika monesta lajista löytyy jonkin näköinen kokemus. Mitä kautta sitten kolmiloikka tai nämä pituusloikkalajit tuli niin kuin omaksi? Sen hetkiset ohjaajat, ketkä veti sitä ryhmää, niin jossain vaiheessa sitten ehotti, että kannattaisi kokeilla hyppylajeja. Varmaan huomasi, että ruumirakenne ja sitten semmoinen luontainen ponnistuskyky oli ihan hyvällä tasolla siinä kohtaa. Sitten lähti kokeilemaan pituutta ja kolmiloikkaa ja ne tuntuikin sitten myös niin kuin mukavilta omalle kohille. Ja sitten kun niitä alkoi vähän tekemään siinä, niin huomasi, että tässä alkaakin kehittyä aika mukavasti, niin sehän tuo semmoista lisäboostia siihen hommaan. Ja se oli semmoinen hyvä alkusysäys sitten tämän lajin pariin. Oliko silloin nuoruudessa, varmaan sitten kun aloit keskittymään tiettyyn yhteen lajiin, niin se joka kesäiset niin tulosparannukset oli aika isoja. Vai miten siinä meni? Kyllä se näin just oli, että ennätykset paukku silloin aina kesä toisensa jälkeen ja se antoi tietysti lisää virtaa siihen jatkaa sitä hommaa ja sehän tuntui vielä entistä mukavammalle siinä kohtaa. Ja sitten varmaan aikaa semmoinen kova kimmoke tai jatkaa vielä lajia, niin eka nuorten sitten SM-mitali oli semmoinen, että nythän tai että tuli kyllä niin hyvät fiilikset, että tätä haluaa lisää. Minkä ikäinen se oli silloin? Taisi olla 16 sarjassa silloin. Oliko silloin, oliko hyppylajeilla, onko Lummissa niin oma niin sanottu lajivalmentaja näissä Lummissa? Siihen aikaan, kun olit sitten. Oliko sinulla siihen aikaan jo oma valmentaja sitten? Minulla oli nuorempana, tai silloin kun aloitti, oli kyllä monta eri ohjaajaa ja välillä oli niin kuin taisi olla heittoryhmässäkin, keihäheitto porukan mukana meni siinä vähän aikaa. Ja
sitten ennen kuin löytyi hyppyvalmentaja, niin ruotsalaisen Petri tuli silloin kuvioihin mukaan, joka on edelleenkin valmentaja, niin hänen kanssa on nyt sitten tehty siitä saakka duunia, kun löydettiin toisemme niin sanotusti. Niin sanoit, että te olette siis nyt 10 vuotta yhteistä matkaa Petrin kanssa takanapäin. Minkälaista Petrin kanssa on ollut työskennellä? Onhan se ollut aikamoinen matka, että siinä on useat treenit vedetty kyllä porukassa. Ja välillä on tullut hyviä onnistumisia, mutta sitten totta kai siihen matkan varrelle mahtuu sitten niitä pettymyksiäkin myös. Että onhan se ollut opettavainen ja ennen kaikkea mielenkiintoinen matka, mitä on tässä porukalla koettu. Toi kolmiloikka varsinkin, kun se on niin äärimmäisen herkkä laji ja se vauhti siihen lankulle tullessa ja kaikki vaikuttaa ja varmaan jollain tavalla myös, onko myötätuuli vai vastatuuli, mutta ennen kuin puhutaan niistä, niin tässä tietysti lajissa huomattavaa etua on siinä, että on pituutta ja pitkät raajat varsinkin ja tietysti millä jopa ehkä lyhyt selkä ja pitkät jalat. Huomattiinko tällaiset ominaisuudet sinussa missä vaiheessa? Tai oletteko te analysoineet, miksi juuri Simo Lipsanen on kelpoinen hyppäämään Suomen ennätyksen? Kyllä se on huomattu ja varmaan just siitä ihan jo alkuajoilta, että sen just hetkiset ohjaajat huomasivat, että niin kuin ruumirakenne voisi sopia enemminkin johonkin hyppylajeihin kuin vaikka kuulan työntöön. Siinä oli semmoinen aika looginen homma, että kannattaa lähteä näitä lajeja työstämään. Miten tuolla maailmalla siis ylipäätänsä analysoidaanko, en tiedä, varmaan jossain tuolla isommissa maissa, jossain ehkä Kiinassa varsinkin, kun se tuotanto, voi sanoa, että se tuotanto on aika massiivista, niin analysoidaanko siellä, en tiedä, onko sulla tietoa, ensikäden tietoa siitä, mutta se, että tietyn lajin tai tietyn ruumirakenteen omaavat yleisurheilijat sitten ohjataan tietyn lajipariin. Kyllä siinä voi olla hyvinkin tuo mahdollinen, että kun on enemmän sitä massaa niin sanotusti, mistä valitaan, niin siinä varmaan tulee semmoista kovempaa lajiohjausta kuin vaikka Suomessa, jossa on sitten taas vaikka harrastajamäärät pikkusen vähempiä loogisesti. Minkä verran Suomessa löytyy kolmiloikkaajia, jotka siis voi sanoa, että kansallisella, nyt oli esimerkiksi maanantaina oli noin Paavo Nurmi Gamesit, mutta siellä oli tietysti ulkomaalaisiakin, niin sanotaan ylipäätänsä, minkälainen on tulostaso Suomessa Simo Lipsasen jälkeen, että onko siellä kovia kolmiloikkaajia? No ei kansainvälisesti, jos mietitään, niin tällä hetkellä siinä kintaalla nyt on pari kaveria, mutta totta kai taso voisi olla Suomessakin kovempi, että yritetään jokainen pikkusen tässä nostaa nyt tasoa ja sitä kautta, jos aina saisi lisää harrastajia lajin pariin, niin sehän myös tekisi lajille vaan pelkästään hyvää, että yritetään nostaa lajin tasoa. No sehän on hyvä esikuva näille nuorille yleisurheilukoululaisille, ketkä tuolla nytten katsovat TV-lähetyksiä, kun siellä Simo Lipsanen loikkii, niin ehkä sinä olet jollekin esikuvan. No joo, kyllä se varmasti sitten näin on, että ja varmaan se, kun pystyy rikkoa itse Suomen ennätyksen, niin sekin varmasti kyllä, tai tekikin kyllä lajille pirun hyvää, että ja se tekee heti lajista paljon niin kuin seurattavamman ja mielenkiintoisemman, kun joku aina siinä vähän pärjää. Niin. Ketkä urheilijat, kolmiloikkaat varsinkin siinä vaiheessa, kun sitten oma laji valikoitu näihin hyppylajeihin, niin mitä esikuvia sinulla itsellä on? No lajin parista Christian Taylor on kyllä ehdottomasti esikuva, että hänen tekniikkaa ja sitten muuta käyttäytymistä vaikka kisojen ulkopuolella, niin siitä voi vaan ottaa kyllä mallia, että kaveri on kyllä tosi semmoinen ystävällinen kisojen ulkopuolellakin ja huomioi muut ja ei sitten vaikka on saavuttanut käytännössä kaiken, paitsi ei vielä maailmanennätystä, niin ei sitten kuitenkaan niin kuin mainosta itseään liikaa tai kehu sillä lailla, miten jotkuisit tekisit. Kyllä kaverista ei ole mitään negatiivista sanottavaa. Ihailee hänen käytöstä. Niin kerrot, että olet pari kertaa ollut hänen kanssa samalla starttiviivalla. Minkälainen
mies hän on. Joo, on tuota muutaman kerran samoissa kisoissa oltu ja kyllä se niinku aisti, että siellä on paljon semmoista kokemusta ylipäätään niinku urheilusta ja miksei elämästäkin, että on tosi semmoinen, pystyy vaan ottaa mallia, huomioi muut tosi hyvin ja ei pidä itteensä niinku muiden yläpuolella, vaikka tuloksissa voi sitten ollakin aika paljon korkeammalla kuin muut, mutta antaa tulosten näyttää, puhua puolesta. Just näin. Siinä vaiheessa, kun oma kehityskaarisi niin sanotusti otti isoja loikkia joka kesä, tietysti iso varmaan tietynlainen, voi sanoa, että jonkinlainen jopa käännekohta oli tietysti se, että tästä on nyt 4 vuotta aika, eikö kun kyllä hypättiin alle 23-vuotiaiden EM-kisat. Missä ne kisattiin muuten silloin? Ne oli Puolassa. Puolassa, joo. Ja jopa ikuisena pidettyä Suomen ennätystä hyppäjänä oli siis, sanopas sinä, muistatko nopeammin, joka oli silloin, oliko Pousi? Oli. Joo. Pertti Pousin nimissä. Oli Pertti silloin. Pousin nimissä. Siis se oli, oliko 49 vuotta? Kyllä. Voimassa ollut Suomen ennätys rikottiin ja rikkojana siis Simo Lipsanen. Tämä oli palataanpas tuohon, ei tämä tuohon screenille tämä, niin voidaan palata näihin tunnelmiin Puolasta. Otas tuohon. Eli silloin 17-14. Minkälaisia, ei mennä vielä tuohon, katsotaan se kohta. Minkälaisia muistoja tuosta itse kisapäivästä on? Kisa oli illalla ja siinä sitten keräiltiin aamupäivällä ja päivällä hyvää fiilistä. Ja kyllä siinä oli niinku koko ajan semmoinen luottavainen fiilis ja oikeastaan positiivisia fiiliksiä koko ajan. Että kyllä sitä luotti ja usko, että tästä hyvä tulee tänä iltana. Niin. Katsotaan sitä hyppy. Mikä tuossa, kun te olette varmaan kattonut Petri kanssa tämän monet kerrat, ja tietysti veikkaan, että tämä taitaa olla kännykällä kuvattu, mutta mikä tuossa meni niin sanotusti nappiin tuossa hypössä? Kyllä siinä meni aika monikin asia nappiin, että siinä vauhti tuli tosi hyvin tuohon lankulle hyvällä rytmillä, ja suoritus lähti siitä hyvin menee eteenpäin, ja kaikki loikkiin kontaktit, niin ne on aika tommosia teräviä tossa, että siinä ei niinku hirveästi tule semmosia pettämisiä tai vuotamisia kropasta. Että sitten kaikki palaset, tai ei nyt kaikki, mutta aika monipalainen tossa osuu hyvin kohilleen. Että rytminä tosi hyvä, että sitä kautta mittakin oli sitten aika hyvä. Monesko hyppy tämä oli? Tämä oli 5. kierros. Joo. Tuossa itse asiassa näkyy 16.83, 16.7, 16.58, 17.14. Mitkä oli fiilikset, kun näit tulostaululle 17.14? Kyllä se siinä kohtaa oli aika semmoinen huikea fiilis. Toi oli silloin 2017 kesän, niin päätavoite ja sitten onnistuminen siellä. Tai itse asiassa mitali oli asetettu tavoitteeksi sieltä ja sitten siihen tuli se Suomen ennätys kaupan päälle vähän, niin kyllä siinä aika semmoinen hyvä fiilis oli, että jotain tässä nyt on tehty oikein tällä kertaa. Minkälainen sinun Petri Ruotsalainen tulee valmentaja onnittelemaan, niin minkälainen mediapyöritys alkoi tuon jälkeen? Kyllä siinä oli aikamoista hässäkkää noiden kisojen jälkeen ja siinä kyllä sitten hetki meni tajutessa myös se, että mitä tuli tehtyä. Puhutaan seuraavaksi sitten tuosta itse lajista ja sen herkkyydestä ja
ja tota, harjoittelusta, kun saada tuo looperi pyörimään tuohon, niin, niin, tota, niin kuin tuossakin hypyissä sanoit, että siinä meni moni asia niin, kuin, niin sanotusti nappiin, oli, vauhti oli hyvä ja lankulle osui hyvin ja yksikään niin kuin, loikka ei vuotanut läpi. Hmm. Tälleen näin niin kuin penkkiurheilijan näkökulmasta, niin jos joku loikka ei voida läpi, niin käytännössä ei kerro yhtään mitään. Niin tota, lähdetään siitä ihan alusta. Millä tavalla nyt esimerkiksi tuossa kahden edellisen kisan osalta, kun olit Jyväskylässä, siellä vedit lyhyellä vauhdilla. Sitten maanantaina Turussa Paavo Nurmi Games taas testasit pitkällä vauhdilla. Millä tavalla se niin kuin vauhdin se pituus, eli ennen kuin tulet lankkoon, niin miltä tavalla se vaikuttaa kolmiloikassa tota, ylipäätänsä siihen niin kuin suoritukseen? No lähtökohtaisesti se on sillä, että aina mitä kovemmalla vauhdilla tullaan siihen lankulle, niin silloin siinä on periaatteessa edellytykset mennä pidemmälle. Mutta sitten taas se vaikeuttaa sitä suorituksen hallintaa, jolloin se voi ollakin negatiivinen vaikutus sillä vauhdin lisäämisellä. Että ja ennen kaikkea se semmoinen rytmi, kiihtyvä rytmi, siihen lankulle ja että se lähtee niinku oikealle raiteelle, niin se on aika merkittävä tässä lajissa. Mutta tietysti jos haluaa pitkälle, niin pitää olla totta kai hyvä vauhti lankulla ja hyvässä asennossa. Onko se, onko se maksimijuoksunopeus, niin onko se niinku metri ennen lankkoa vai mihin se pitää tähdätä, että sulla on niinku täysvauhti? Ja se pitäisi olla vasta siinä periaatteessa lankulla. Ei se nyt kukaan ole ihan ammattilainen, niin. Ei yhtään aikaisemmin, mutta niin ihan se pitäisi kiihtyä varsinkin kolmiloikassa siihen loppuun saakka. Joo. Miten se, mikä sen tota, ensimmäisen loikan merkitys siinä on? Se on sillä iso merkitys, että varsinkin ehkä ennen kaikkea, miten se ottaa sen ensimmäisen, tai miten saa otettua sen ensimmäisen loikan siihen alas. Että siinä pitää olla aika hereillä niin sanotusti, että se suoritus ei lässähä siihen, että siitä pääsee hyvin jatkaa, kun kaksi loikkaa on kuitenkin vielä tehtävänä sen jälkeen. Mm. Miten se, kun tulee lankulta, sitten se ensimmäinen alastulo, onko se sanot, että se ei saa esimerkiksi ei saa vuotaa läpi tai ei saa lässähtää. Mitä siinä ensimmäisessä alastulossa ja siitä tapahtuva seuraa, niin mitä siinä pitää ottaa huomioon? Siinä pitää ottaa huomioon aika montakin asiaa, että totta kai kaikki lähtee sieltä treenikaudelta, että se pitää periaatteessa, jos kisoissa ollaan, niin se tulee niin kuin selkäytimestä. Siinä kuitenkin puhutaan niin pienestä ajasta, missä pitää kerätä tuottaa niin paljon voimaa ja elastista nopeutta siinä lyhyessä ajassa, niin siinä ei ole niin sanotusti aikaa jäädä miettimään siinä kohtaa, että se pitää tulla sieltä. Kyllä se pitää aika nopeasti tapahtua. Kyllä se just näin on, että se tulee sieltä kyllä sitten juontaa juurensa sinne reenikaudelle ja miten siellä on onnistuttu. No sitten se on varmaan tietysti, no toi on tietysti tietyllä tavalla se ensimmäinen, kun tullaan lankulle, siitä ponnistus on ehkä se selkein niistä. Siis se keskimmäinen siinä on niin sanotusti haastavin, jossa no käytännössä sehän, jos tuossakin videolta katsoo, tästä voi pakoilla itse asiassa tältä näytöltä sitä, niin että siinä ei käytännössä, ensimmäisen loikan jälkeen ilmalennossa siis jalat käytännössä saksa, mutta se toinen on vaan pelkäinen sellainen niin kinkka, missä käytännössä vaan jalka vaihtuu ja samoin se viimeinen, niin miltä se vaikuttaa sitten se keskimmäinen loikka siihen kokonaissuoritukseen, jos se jää ikään kuin lässähtää se ensimmäinen alastulo, niin miltä se vaikuttaa siihen kokonaissuoritukseen? Kyllä se yleensä on siinä kohtaa peli niin sanotusti hävitty, että jos se on hävitty. Kyllä se on muutama kerran. Kyllä se on muutama kerran käynyt näinkin, että tosiaan jos se kakkonen menee läpi, sitten se sotkee sitä viimosta. Niin. Loikkaa ihan täysin, että ne semmoinen ajoitukset ja muut, niin ei siitä ole enää käytännössä tehtävissä sit kyllä oikein mitään. Sitten se on hävitty. Se on siinä kohtaa just näin. Tunteeksen se ensimmäisen jälkeen, että nyt tämä meni ihan päppärästi? Kyllä sen tuntee, että monesti tulee se, tai välillä tulee semmoinen fiilis, että ei kannata edes niinku jatkaa sitä viimeistä loikkaa, kun tietää, että ei ole nyt enää saumaa niin sanotusti hyville mitoille. Niin. Sitten niinku. Tämä oli tässä Gonahta. Tämä kierros. Me on vittu täältä. Mutta se on, toi on niin raju laji kyllä ja niin äärimmäisen herkkä että miten se joku tuulen vaikutus, jos on vaikka myötätuuli, niin millä tavalla se vaikuttaa siihen
vauhdin ottaa sitten. Saatteko te niin kuin merkkiä vielä reippaasti taaksepäin? Just näin, että se on, sitä pitää koko ajan siinä aiste sitä tuulta ja tulee kova myötä tuuli, niin se on otettava vähän taakse ja sitten jos sattuukin vastainen puhuri, niin se on pikkusen napattava eteenpäin sitä merkkiä, että saadaan osumaan lankulla. Käytös virallisesti säännötä kieltää siis tällaisen keskustelun jollain tasolla ainakin valmentajan kanssa, mutta onko tämä merkin siirto ja vai mitä siinä käydään niin valmentajan kanssa keskustelua? Mitä se Petri sinulle huutelee sieltä yleisöstä yleensä tai katsomasta? Käytännössä se on aika paljon sitä, että mihin se askel merkki osuu, eli mihin kohtaan osutaan lankulle vai jäädäänkö lankun taakse vai meneekö se yli. Sitten voi olla jotain pieniä teknisiä juttuja siinä keskustellaan, mutta ei enää mitään isoja tekniikkavinkkejä tai muuta, että ei mene sitten sekaisin se homma. Että enemmän semmoista positiivista fiilistä siinä yrittää puoli ja toisin hakea. Pientä hienosäätöä. Just näin. Miten onko sinulla, tämäkin on äärimmäisen herkkä laji, niin kuin ollaan jo todettu moneen kertaan, mutta ja muissa yksilölajeissa on tällaisia psykologisia valmentajia ja muita, ketkä niin kuin mentaalisesti urheilijoita valmistaa. Oletko itse käyttänyt tällaisia mental coachia, mitkä on tässä urheilijoiden apuna? En ole käyttänyt ketään ulkopuolista mentaalivalmentajaa. Kokenut, että tähän mennessä on ainakin pärjätty ihan hyvin näillä, mitä on. Kotonta tulee hyvä tuki. No se on aika tärkeä. Sisko kanssa pystyy speksaamaan. Että. Se on just näin. Se on pahin psyykkäinen. Kyllä, siinä pystyy vähän jakaa, että miltä se oikeasti tuntuu. Mikä meni pieleen ja mikä onnistui. No, tällä kesällä, tietysti nyt toi oli siis 2017 toi Suomen ennätys 4 vuotta sitten. Sitten arvokisoja sillä kesällä, nyt kun jos käy miettimään taaksepäin, niin edes kaikkea muista, mutta se on selvää, että siis tänä kesänä, itse asiassa viime kesänä jo piti olla siis Tokion olympialaiset, mutta tietysti korona sotki suunnitelmat pahasti. Tälle kesälle nytten Tokion olympialaiset pidetään siis vuoden myöhässä. Se on päätetty, että ne pidetään, mutta ilmeisesti, mikäli oikein ymmärtänyt, ne pidetään kokonaan ilman yleisöä siellä tällä hetkellä, ja tähtäin tämän kesän osalta on siis selkeästi Tokiossa, eikö? Just näin. Tällä hetkellä siis ranking-pisteet käytännössä niiden valossa olisit menossa Tokioon, mutta monta kisaa tässä on mahdollisuus aikaan niin kuin kisarajat ylittää? Kesäkuun loppu on mahdollista tehdä tulosta tai hakea niitä ranking-pisteitä, että jokainen päättää sitten itse, että monta kisaa tässä kerkeä vielä vetää, mutta omat suunnitelmat on, että pari kovaa kisaa tähän ja niissä pitäisi sitten saada sitä tulosta aikaiseksi tai niitä pisteitä haettua. Paljon se kisaraja on? 17-14, aika hauskasti, sama kuin oma ennätys. Et periaatteessa on kerran jo tempastu, niin ei se silloin ihan niin kuin mahdoton ole tehdä uudelleenkin. Niinpä. Miten se oli, mikä se maanantain Palm Norm Gamesissa? Mikä se tulos sieltä oli? Se jää aika vaisuksi, että 16-20, oliko se 3 vai 4. Joo. Seuraavat kisat siis on ensi viikolla. Mikä se oli? Bulgaria vai Romania? Romaniassa. Joo. Toissa kisa oli siis Jyväskylässä. Siellä veit lyhyellä vauhdilla maanantaina pitkällä. Onko se sitten Romaniassa luvassa niin kuin kompromissi niiden väliltä? Kyllä se on paluu siihen samaan vauhtiin, mikä oli tuolla Jyväskylässä, että siitä se homma toimi hyvällä tavalla ja tekniikka pysyi hyvin hanskassa, että usko, että sillä pystyy kyllä vetämään ihan tarpeeksi pitkälle ja tällä hetkellä on luotto siihen vauhtiin aika hyvä. 17-14 kisaraja, mutta tässä rankingissa, niin onko se 5 viimeisintä kisaa vai miten se menee se ranking-järjestelmä tuossa? Se on sillä lailla, että 5 kovinta kisaa, mitä on pystynyt siihen aika haarukkaan, milloin huomioidaan nämä tulokset, niin niiden keskiarvo itse asiassa on se pistemäärä, mikä sitten otetaan huomioon. Tällä hetkellä tietysti nyt tähän tilanne elää koko ajan, että vaikea sanoa, mutta jos nyt laitetaan niin sanotusti aikaikkuna kiinni, niin käytännössä olisit menossa Tokioon. Se
niin kuin sanoit, niin se tilanne elää koko ajan, että niin. On ihan siinä kiikun kaaku se oma rankin sijoitus tällä hetkellä, että 32 tosiaan otetaan kisoihin mukaan ja ihan siinä kintaalla ollaan, että jäädäänkö ulos vai mennäänkö sisään. Että oma näkemys on, että siihen vielä vähän tarvitaan kohennusta omiin pisteisiin ja vielä on hyviä aikaa niitä parannella. Nyt kun käytännössä päätavoite on siinä mielessä huomattavasti aikaisemmassa vaiheessa kuin ehkä muina vuosina, koska nyt pitää tehdä tulosta jo kesäkuussa, tai siis käytännössä touko-kesäkuussa, koska se aikaikkuna sinne Tokioon on kesäkuun loppu. Millä tavalla se on vaikuttanut tähän niin kuin talvikauden ja ylipäänsä tähän kevään harjoitteluun sitten? Kyllä se on otettu huomioon, että kesäkuussa pitää olla hyvässä iskussa ja sillä tavoin ehkä eniten, että pikkusen aikaisemmin alettu herkistelemään jo toukokuun puolella, että olisi hyvä valmius nyt sitten kesäkuussa tehdä sitä kovaa tulosta. Millä tavalla ylipäänsä niin kuin, tietysti talvikausi ja hallikausi siellä käytännössä vähän ehkä jopa varmaan menee päällekkäin, että siellä on niin kuin, tietyllä tavalla se kova treenikausi on päällä, mutta silti hypätään korjassa väärässä. No joo, hallikaudella se on niin lyhyt muutenkin se hallikaus niin kuin kilpailukautena, että ihan pieni parin muutaman viikon herkistely siihen. Sitten jos on vaikka jotkut arvokisahallit, niin. Miten muuten sanotaan nyt tämä kilpailukausi, tai jos mennään tästä taaksepäin, otetaan tällainen aikahyppy tuonne viime syksyyn, kilpailukausi päättyi ja onko siinä sitten jonkunnäköinen totaali off-seasoni pari viikkoa, että nyt laitetaan jalat tuohon sohvapäälle eikä tehdä yhtään mitään, vaan miten siitä lähdetään rakentamaan tällaista uutta niin sanottua treenikautta ja kilpailukautta? Joo, kyllä siinä tosiaan kauden jälkeen niin jokainen vähän tavallaan, mutta itse yleensä jopa se kuukauden verran otettu semmoista aika kevyyttä, että omaa toimista niin kuin sitä semmoista tekemistä, mikä tuntuu hyvältä ja ei mitään ohjelmoituu reenejä siihen kohtaan. Ja sitten jos on jotain, joku paikka vähän ottanut siipeensä niin sanotusti, niin sitä vähän parannellaan sitten siinä off-seasonin aikana, että ollaan sitten valmiina, kun alkaa taas peruskuntakausi. Missä vaiheessa aloitit tämän kauden niin sanotun peruskuntakauden? Kyllä se lokakuun puolelle meni, että viime kauden jälkeen silloin sitten alkoi peruspohjien työstäminen. Mitä silloin tehdään? Se on selvää, että varsinkin tässä lajissa niin on ymmärrettävää, että tälleen niin kuin, mitä takakyykkyjä 150 kilolla ei tehdä niin kuin kesken kisakauden, niin onko se sitten jotain perusvoimaa tai jotain tällaista, mitä silloin loka-mars-joulukuussa tehdään? Se on tosi monipuolista se ainakin omalla kohdalla se reenaaminen, että siihen siis kuuluu paljon juoksua, sitten ponnistuksia ja loikkia on myös paljon, sitten voimaharjoittelu on omana, että siinä nyt tehdään myös kaikkea, jokainen vähän omalla tavallaan ja mikä on tuntunut toimivalta, niin voimaharjoittelu on myös merkittävässä roolissa ja sitten siihen on kaikki kuntopalloheittoja, keskivartaloa, muuta palauttavaa, että tosi monipuolisesti ja paljon tehdään duunia kyllä, varsinkin peruskuntakaudella. Miten talvikaudella, tietysti Lappeenrannassa toistaiseksi ei ole tällaista sisähallia. Nyt paljon on spekuloitu siitä, että tuleeko tällainen halli. Siitä varmasti olisi hyötyä myös sinullekin, jos tällainen siihen amiksen monttuun saataisiin tehtyä. No kyllä joo, että itse tosiaan ratkaisin silloin vähän tätä ongelmaa, kun lähdin Joensuuhun opiskelemaan 2015. Siellä on tosiaan kiertävä Joensuu-areena. Reilu 300 metrin kiertävä rata, että oikeastaan se oli pakko muuttaa sinne. Niin. Ties, että täällä sitä antaa niin paljon tasoitusta muille, jos reenaa talvet täällä. Niin. Urheilutalon juoksusuora ei vissi ihan sitä ajaa asiaa. No just näin, että se on pikkusen liian lyhyt ja ahas kyllä harjoitella sitten, kun varsinkin puhutaan, että se taso alkaa olla semmoista ja aika hyvää, niin siinä ei kärsi antaa hirveästi tai liikaa ainakaan tasoitusta muille sitten vaikka harjoitusolosuhteissa. Kyllä. No ei puhuta, me voidaan vaikka Petri kutsua tänne, hän voi ottaa tähän Lappeenrannan kaupungin näkemyksiä tähän aiheeseen, niin voidaan puhua tästä. Meillä oli muun muassa tuossa
talvella vieraana Markus Siitiä ja Mikko Pehkonen puhuttiin tästä Monitoimi-areenasta, joka oli tulossa tuonne viimeisimmän tiedon mukaan tuonne kisapuistoon. Sivuttiin kyllä samassa keskustelussa tätä Amiksen, yleisurheiluhallia tai mikä sen, sinne tietysti monia lajeja tulossa, kun tällainen kaarirata tulisi sinne, mutta kyllähän siitä olisi tietysti paikallisille yleisurheilijoille ja miksei muillekin, ketkä täällä sitten leireillisi, niin iso hyöty, että kyllähän tuo juoksusuora parissa tuo 60-70 metriä, niin ei se ihan aina asiansa. Just näin, että kyllä siitä olisi monelle paljon hyötyä. Tuolla Jyväskylässä olet käynyt, siellä on se hipposhalli, sehän on itsekin käynyt sitä 300 metriä kaarirataa juoksemassa, niin kyllä se vähän erilaiset olosuhteet on kyllä siellä. Kyllä just näin, että siellä on myös hyvä halli ja sitäkin nyt vähän remontoitiin tässä ihan vasta parin vuoden, viime vuoden sisään, että siihen keskelle tuli noita vielä yleisurheilujuoksusuoria, niin joo, se on kyllä hyvä panostusta sieltä. Tuossa edellisen jakson vieraana meillä oli Jerry Särkkä, joka on siis Pepon jalkapalloilija. Hän kysyi, että kun puhutaan tästä harjoittelusta, niin tietysti tälle kilpakaudella niin aika paljon nämä rytmittää nämä kilpailut, omaa päivärytmiäsi, mutta jos mennään tuohon kevään korville, niin minkälainen, Jerry kysyy sitä, joka varmasti meidänkin kuulijoita kiinnostaa, niin minkälainen on niin sanottu normiviikko päivätoimistolla niin sanotusti, minkälaista harjoittelurytmiä ja muuta siinä pitää ottaa huomioon? Minkälainen se viikko-ohjelma esimerkiksi on? Yleensä viikossa on, jos puhutaan vaikka peruskuntokaudesta, niin yksi tai kaksi lepopäivää. Silloin levätään. Ja sitten muina päivinä on yksi tai kaksi reeniä. Ja sitten aikataulut menee niiden mukaan, että jos on kaksi reeniä, niin ensimmäinen reeni tehdään tietysti aamupäivällä ja sitten toinen tehdään vähän tyypistä riippuen, mutta päivällä tai illalla, että kerkee siinä hyvin palautua. Ja aika semmoista, miten nyt voisi sanoa, itseään toistavaa arkeahan se sillä lailla on, että päivät periaatteessa samankaltaisia, vaikka sitten reenit onkin hyvin erilaisia. Kovaa duuniahan se on, että se mieli pysyy ja tietysti että kroppa pysyy vetreänä koko ajan, mutta varsinkin, että se mieli niin kuin pysyy kasassa kanssa. Just näin, että aina kun lähtee reenaamaan, niin kyllä se pitää olla se pää siinä kanssa hyvin messissä, että ei sitä voi ihan tyhjällä päällä lähteä tekemään reeniä tai että ajatukset olisi jossain muualla. Ja sitten jos tulee joku kova treeni, niin pitää siinä niin kuin saada sitten myös puristettua se itsestään irti se, mikä on siinä tarkoitus siinä reenissä, että pitää olla ajatukset myös siinä hyvin läsnä. Varsinkin jossain pitkissä varsinkin jossain peruskestävyyskaudella, niin kun pitkään matkaa ja muita, niin mitä kaikkea siinä tulee niin reenien ohessa ajateltua, että se pysyy se mieli mukana, koska kyllä siinä jollain tavalla sitä pitää niin omaa mieltä viihdyttää, että niin kuin, no okei, jos on Petri sanonut, että juokset 5 kilometriä tai pidempiäkin, niin jotain siinä pitää keksiä omaa ajatustansa kanssa. Kyllä se melkein sitten reeniä tavallaan, aina kun on reeniä, sitten vedetään ihan täysin reenit, mitä on siihen mietitty, mutta sitten varmaan se siinä väliajalla tapahtuu aina se pieni nollaus, että tekee vaikka vähän opintoja tai katsoo TV:tä tai mitä nyt kukakin tekee. Mutta sitten taas, että ei vie sitä urheilua ja niitä reenejä sitten sinne niinku muuhun elämään liikaa ainakaan, että niitä ei käy siellä sitten sen enempää spekuloimaan. No nyt olet päässyt käytännössä siis 2017, kun tuli tämä Suomen ennätys, niin sen jälkeen olet käytännössä päässyt siis Olympiakomitean tuettujen urheilijoiden piiriin. Siitä asti ainakin olet siis käytännössä ollut ammattiurheilija. Mitä kaikkea muuta ammattiurheilijan arkeen kuuluu? Tietysti tällaisia välillä pitää tehdä tällaisia hauskoja podcast-lähetyksiä, mutta myös jonkin verran varmaan siis yhteistyökumppanitapaamisia ja tällaisia näin, että mitä kaikkea siihen liittyy? Kyllä just näin, että yhteistyökumppanit on kuitenkin aika merkittävässä roolissa tässä, että pystyy jahtaamaan niitä omia unelmiaan ja niistä pitää myös totta kai sitten
pitää huolia, mitä on sovittu ainakin kenenkin yhteistyökumppanin kanssa, niin se on myös aika merkittävässä roolissa. Ja sitten no reenit ja palautuminen siihen päälle ja hieronnat ja fyssarit. Ja sitten jos on lääkäri palveluille myös käyttöön, niin sitten niitäkin pitää aina välillä käyttää. Että onko sinulla itsellesi käynyt mitään pahempia loukkaantumisia suraan varrella? Ei onneksi mitään semmoisia, mistä ei olisi ylipäästy, että pieniä on ollut tuota jonkun verran, mutta ei mitään semmoista onneksi mitään isompaa. Että vielä yhteen kappaleen tässä mennään. Koputetaan. Juuri näin. Ettei käy nyt heti seuraavan viikon mitään. Kyllä. Otat verryttelyt huolle ja pidät niin kuin. Uskaltaako tänään lähteä enää reenaamaan nyt, kun on tullut näin sanottu? No pakko se ei tässä. Pelko, jos sitä alkaa pelkäämään, niin sitten tässä ei kyllä tule yhtään mitään. Se on just näin. Että se jos sitä miettii, jos se ottaa niin kuin vallan tai jos se lankakerä on ihan solmus, niin sitten ei tule vain yhtään mitään. Kyllä. No missä puhut tuosta unelmista? Tietysti tämän kilpakauden isoin unelma on ne Tokion olympialaiset, mutta missä on se niin kuin iso unelma tähtäinen kilpauralla? Sanoisin, että meillä on niin kuin vuosittain, no tietysti korona nyt on pikkusen tässä sotkenut näitä jokaisen suunnitelmia, mutta vuosittain arvokisoi riittää. Kyllä se oma unelma kautta tavoite on saavuttaa mitali aikuisten arvokisoissa. Ja siihen on yleensä joka vuosi sitten mahdollisuus kerätä, jos ja kun kisoja nyt sitten järjestetään. Mikä se on seuraavat? Nämä olympialaiset piti olla siis 20 viime vuonna. Seuraat olympiadi jo siis, saisi laskea. Missä se seuraat olympialaiset? 24 on tuolla Pariisi. Olisiko Pariisi? Pariisi taisi olla, jos nyt ei mennyt ihan vihkoon. No, jos voi olla, että ne on siellä. Mutta minkä ikäisiä ylipäänsä, jos miettii, nyt se on 25, kolmiloikkaat ylipäänsä, minkä ikäisenä he ovat niin sanotusti primeissa, saavutaan niin siihen aikaikkunaan, milloin pitäisi tehdä oikeasti tulosta? Se vaihtelee jonkun verran, mutta keskiverto ikä olisi varmaan semmoinen 25-30, missä tehdään ne kovimmat tulokset. Et osa on sitten huomattavasti yli 30-vuotiaat, että 35-senkin voi vielä räyttää kovia tuloksia, mutta sitten taas päinvastoin joku voi vetää 20-vuotiaan sen parhaamman ja aika paljon määrittää loukkaantumiset ja miten kroppa kestää. Et jos joku paikka menee kunnolla mäsäksi, niin sitten se kyllä loppuu myös aika nopeasti. Minkä se kävi just katsomaan, että minkä ikäisenä siis kolmiloikan maailmanennätysmies on Jonathan Edwards. Kyllä. Minkä ikäisenä hän pilkko näitä maailmanennätyksiä? Se onkin aika hyvä kysymys. Sanoisin, että ei ollut ihan 20-vuotias. Tai siis, että oli vanhempi joku. Olisiko ollut just 25 tienoilla? Jos pitäisi näin heittää veikkoa. 66 syntynyt. 95, eli hän oli siis vajaa 30. Niin. 29. Eli hei. Pariisi. Just näin. Siellä tähtäin. No siellä se pitää olla sitten myös Tokion jälkeen. Niin. Kovat tähtäyset. Sinne isot suunnitelmat. Tietysti, mutta toivotaan sitä, että pääset tietysti terveenä, pysyt terveenä tässä, ettei tule mitään niin kuin isompia haavereita tai muitakaan. Että on niin sanotusti mahdollisuus edes arvokisoissa, koska kyllä. Huono siellä näinkin herkässä laissa kuin kolmiloikkahyppiä, jos on niin kuin esimerkiksi vaikka takareiden kanssa ongelmia tai muiden kanssa. Mikä se on muuten yleisin? Onko kolmiloikkailla jotain tiettyä niin kuin ominaista ongelmaa, mikä yleensä käy? Kyllä siellä ne tietyt samat vammat varmasti toistuu, että polovet, nilkat, kantapäät, selkä, ne on varmaan ne yleisimmät vammat, mitä on. No, toivotaan, että olet terveenä, mutta tosiaan tämän kesän tavoite on siellä Tokiossa. Toivotaan, että kaikki menee hyvin. Pääset matkaan, se on sitten oma rulianssi kaiken tämän koronakeskellä, miten sinne Tokioon päässään, mutta eikö se olympiakomitea ole tehnyt jo kaikenlaisia valmisteluita sen suhteen.
haluamme kiittää Patrikin ja omasta puolestani tästä vierailusta. Ensi viikolla siis Romaniassa kisat, ja milloin lähdet sinne onko se loppuviikosta? Ne on viikonloppuna on kisat, okay. Että perjantaina varmaan itse on sitten sinne päin menossa. Okei. Okay. Niitä varmaan voi seurata sitten, uutisoiko tai televisioiko yleinen? Ei varmaan. Saattaa olla, että televisio. Okay. Itse asiassa taitaa televisio. Pitäisikö katsoa vielä? Kyllä se kannattaa kalenteriin laittaa. Varmistaa. No, katsokaa sieltä TV-ohjelmaoppaasta, jos näin on. Mutta siellä iso mahdollisuus 17.14. Simolla mahdollisuus ylittää. Ensi viikon vieraasta meillä ei ole tietoa, koska ei ole saatu aikataulua, ja sen takia en laita sinua piinapenkkiin, että saat esittää kysymyksen seuraavaksi on vieralle. Tässä nämä urheilijat tuntuvat olevan pitkin maita ja mantuja ympäri maailmaa, ja niin myös valmentajat, niin en lupaa teille, kuka on siis ensi viikon vierana. Tämän viikon vierana siis kolmiloikan Suomen ennätysmies Simo Lipsanen. Kiitoksia vierailusta, ja ei muuta kuin oikein menestyksekästä kesää. Jees, kiitoksia paljon. Kiitos. Hyvä.